Avoita naksu nyt. Naksu. Avoita naksu. Otas nyt yksi naksu. Avo yksi. Tämä nami. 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 Tämä on nami. Naksu. Naksu on nami. Suutuiko sä nyt mami, kun mami ei antanut sulle kunnon ruokaa? Avoita aamulla naksut ja illalla pasta, sovitaan niin. Vave söi eilen 2 kertaa pasta ja sit sai vielä kanaakin. Nyt on pakko vetää naksuja välein. Joo, nyt pitää ottaa naksuja välein. Se on nyt must. Joo. Mami tekee sulla 2 kertaa päivässä omat ruuat. Mieti sitä. Nyt välillä pitää ottaa naksuja. Ei mami koko ajan voi tehdä.